Namaste. Olen Diana ja ohjaan sinut tänään vihreän valon meditaatioon. Kauniiseen hetkeen, joka on omistettu juuri sinulle ja sinun hyvinvoinnillesi. Suuntaamme sisäisen matkaa, joka tukee kehosi, mielesi ja sielusi parantumista. Pysy avoimena, ole lempeä itsellesi ja anna itsellesi kaikki se myötätunto, jonka ansaitset. Tämä on sinun hetkesi. Ole läsnä, hengitä rauhallisesti ja avaa mielesi positiiviselle energialle, joka ohjaa sinua kohti rauhaa ja parantumista. Lähdetään yhdessä tähän parantavalle matkalle. Ihan ensi alkuun ota mukava makuasento. Voit laittaa tyynyä pään alle, jos se helpottaa, taikka vilttiä päälle, jos on vähän viileä. Anna kehosi rentoutua niin, että lihaksesi eivät ole jännittyneet. Saatat huomata, että tietyt lihakset tekevät työtä tasapainottaakseen asentoasi. Jos näin tapahtuu, rentouta jännittyneet lihakset. Tasapainoisen asennon löytämiseksi voit vähän keinotella kehoasi hieman eteen ja taakse. Löytää keskipisteesi ja asettua siihen. Aseta pääsi niin, että se on luonnollisessa asennossa, aiheuttamatta niskallesi liikaa rasitusta. Leua- ja kasvojen lihasten rentouttaminen on hyvä tapa vapauttaa jännitystä. Ellei ole tarkkaavainen, et ehkä huomaa, kuinka paljon jännitystä leuassa on. Leuan lihakset ovat joitakin vahvimmista kehossa ja niitä käytetään usein päivä aikana. Ehdotan, että hengität nenän kautta sisään ja ulos meditoidessasi. Sierainten kautta hengittäessään suodatamme ja lämmitämme ilmaa. Huomaat viileä ilman kosketuksen sisähengityksellä ja lämpimän ilman virtauksen sieraimissa ulos hengityksellä. Aloitetaan ottamalla muutamia syviä hengityksiä. Muista keskittyä pallea hengitykseen ja antaa mielesi rentoutua. Näiden ensimmäisten hengitysten aikana anna itseesi todella unohtaa päivän huoleaiheet ja kiireet. Ole turvallisessa paikassa, jossa mikään ei voi vaikuttaa sinuun. Käytämme tässä meditaatiossa vihreää energian parantavaa ja tasapainottavaa voimaa, poistaaksemme stressi kehosta. Aloita visualisoimalla rauhoittava vihreä valopallo, joka muodostuu pääsi yläpuolelle. Energiavirta alkaa liikkua aallottain ja virtaa hitaasti ympärilläsi. Energia on kevyttä ja liikkuu hitaasti, muuttuen soikeamuotoiseksi koteloksi, joka ympyröi kehoasi. Vihreä energia muodostaa parantavaa ja suojaavaa esteen ympärilläsi tämän koko meditaatioajaksi. Se etenee päästäsi ihan varpaisi asti. Joka kerta kun hengität sisään, vedät vihreää energiaa tästä kotelosta kehoosi. Tunne energiaa virtaavaa kehossasi ja poistava stressiä ja jännitystä ulos hengityksellä. Kun otat seuraavan sisähengityksen, kuvittele energian virtaavan kehosi sisällä. Kuuletko energian, kun se liikkuu aaltomaisi ääni yhdessä hengityksesi kanssa? Energia on rauhoittavaa ja rentouttaa lihaksiasi. Vihreän energian liikkuessa kehossa se työntää ulos kaiken negatiivisen energian jokaisen ulos hengityksen aikana. Kuvittele nyt energian virtaavaa sierainten kautta kohti päälakea. Sitten takaisin sierainten kautta ulos. Liikkuessaan se rentouttaa koskettamiaan lihaksia. Voit tietoisesti ohjata tätä energiaa juuri sinne, minne haluat. Joka kerta kun vedät tätä energiaa kehosi,
tunnet olosi rennommaksi, hallitset tätä energiaa. Vedät energiaa kasvojesi etuosaa. Tunne energiaa kulkevan jokaisen kasvojesi lihaksesi läpi, rentouttaen kaikki lihakset. Tunne sen rentouttavan otsan, silmät, posket ja lopulta kulkevaa kokonaan leuan läpi. Lihasjännitys vapautuu kokonaan. Ja kun hengität ulos, tunne kasvojen lihasten jännityksen poistuva kehosta. Energia virtaa nyt hengityksen mukana kurkun läpi. Energia pyörii ja liikkuu pyöreässä kaaviossa ympäri kurkkoa ja kaulaa. Tunnet sen avaavan ja helpottavan kurkkusi ja niskasi lihaksia, mikä helpottaa hengittämistä. Kaikki kireät lihakset niska- ja kurkualueella ovat nyt täysin auki ja rentoutuneet. Hengitä ulos ja tunne kurkualueen jännityksen poistuva kehosta. Nyt hengitä sisään ja tunne energiaa täyttävää kaikki lihaksesi olkapäissä ja rintakehässä. Energian täyttäessä lihakset ne rentoutuvat. Olkapäittesi tulisi laskeutua ja rinnan tulisi pysyä liikkumattomana hengittäessä. Et tarvitse enää näitä lihaksia hengittämiseen ja voit jatkaa hengittämistä lempeästi vatsa-alueella. Rinta ja olkapäät pysyvät rentona koko meditaatioajan. Tunne energian työskentelevää alueella poistaa jännitystä ja rentouttaen lihaksia. Uloshengityksellä tunne kaikkia tässä kehon osassa olevia jännitysten poistuva hengityksen mukana. Kun hengität sisään, tunne energiavirtaavaa alas käsivarsi. Energia täyttää käsivarre kokonaan, olkapäistä jokaiseen sormeen saakka. Energia liikkuu alaspäin, olkavarren lihaksia, jättäen lihakset tuntumaan rennoilta. Rentouttaa mahdollisen jännityksen kyynärpäissä. Ja koko käsivartesi tuntuvat rennoilta ja parantuneilta. Mahdolliset urheilusta tai tietokoneella työskentelystä aiheutuneet rasitukset unohtuvat. Käsivarret tuntuvat nyt kevyiltä ja uudistuneilta. Vatsasi, joka on hellästi liikkunut ylös ja alas, tuodakseen tätä energiaa kehosi, rentoutuu jatkuva hengitysvirran ansiosta. Liikkuvat lihakset rentoutuvat ja antavat sisäelimillesi hellähieronnan, mikä rentouttaa sinuakin. Seuraavalla hengityksellä energia virtaa syvemmälle vatsasi läpi ja täyttää koko lantioalueen. Energia liikkuu lantion läpi ja rentouttaa kaikki lihakset lantiossa. Kun hengität ulos, kaikki jännitys lonkista ja lantiosta poistuu kehosta, jättäen jälkeensä virkistävää tunteen. Seuraavalla hengityksellä vedät energiaa syvälle jalkoihisi, täyttäen kaikki lihakset. Jalat kantavat sinua koko päivän ja niihin kertyy paljon jännitystä, joka pian haihtuu. Joka hengityksellä energia alkaa täyttää jalkoja, liikkuen ensin reisiin ja jatkuen alaspäin. Energian liikkuessa läpi jalkojesi salli lihasten rentoutua. Reidet ja takareidet ovat nyt velttoina ilman minkäänlaista jännitystä. Energia virtaa polvien läpi, hoitaen mahdollisia loukkaantumisia ja korvaten ne parantavalla tuntemuksella. Energia virtaa pohkeiden takaosaa ja säärten etuosaa. Siirtyy nyt nilkkoihin. Jalkaa täyttämään jalkapohjia. Voit tuntea koko jalan lihasten rentoutuvan. Energia virtaa jokaiseen varpaaseen
ja liikkuu jalkapohjien läpi. Se rentouttaa jalkaholvit ja kannat samalla kun poistaa kaiken päivän kävelystä aiheuttaneen kireyden. Muista välillä tarkistella kehoasi ja huomata, josko kannat jännitystä jossakin, niskassa, kasvoilla tai jaloissa. Rentouta alueet tietoisesti. Mene siihen keho-osaan ja sano keholle rentoudu. Puhu kehollesi ja se kuuntelee. Se on sinun kehosi. Käy kehoa läpi varpaista päähän, etsien paikkoja, jossa on jännitystä. Ja sitten puhu sille, kun puhusit ystävälle. Anna vuoropuhelun tapahtua sinun ja kehosi välillä. Sano kehollesi, olen täällä huolehtimassa, voit rentoutua. Kun hengität ulos, vihreä energia virtaa ulos jalkoisi kautta takaisin koteloon. Kaikki jännitys poistuu sen mukana. Olet nyt täysin paranemista edistävä rauhoittava energia ympäröimänä. Jokaisella hengenvedolla täytyt enemmän ja enemmän elinvoimasta ja uudesta energiasta. Jatka rentoutumista meditaatioaikana. Nyt kun olet täysin rentoutunut, voit unohtaa kehon. Salli tietoisuutesi keskittyä täysin sisäiseen maailmaan. Kuvittele itsesi turvallisesti parantavaa koteloon ja lähde sitten syvemmälle harjoitukseen. Pyydä seuraavaksi mieltäsi rentoutumaan. Jos keho kuuntelee, niin myös mieli kuuntelee. Jos kykenet rentouttamaan kehon, voit auttaa myös mieltäsi rentoutumaan. Jokaisen hengityksen myötä siirryt syvemmälle rentoutuneeseen tilaan. Olet jättänyt kaiken negatiivisuutesi taaksesi ja voit nyt keskittyä päästämään irti. Päästä irti huolista ja murheista. Tässä henkilökohtaisessa tilassasi, mikä niistä ei voi vaivata sinua. Vaikka olet täysin rentoutunut, olet silti läsnä ja tietoinen voimakkaasta rauhasta, joka on nyt osa sinua. Sun ei tarvitse tehdä mitään. Olet rauhallinen, eikä sinun tarvitse reagoida mihinkään tai luoda mitään. Olet täynnä voimakasta, parantavaa energiaa, jota voit hallita haluamallasi tavalla. Tunne sen liikkuvan sisälläsi ja kuljettavan ongelmasi pois. Katso, miten kehosi paranee. Tunne olosi uudistuneeksi. Tunne olevasi elossa, hallitsevasi elämääsi. Olet saapunut henkilökohtaisen voimasi tilaa ja voit tuoda tämän voiman mukanasi arkipäivää. Lähdetään palaamaan sitten kun olet valmis. Hitaasti jokaisen hengenvedon myötä tuo itsesi takaisin heräpään tilaa. Kaikki huolesi ovat unohtuneet. Mielesi on keskittynyt. Olet hereillä. Mukanasi tuoma energia kiertää edelleen kehossasi, tuoden sinulle rauhaa ja keskittymistä koko päivän ajaksi. Meditaation jälkeen tunne kiitollisuutta ihmisistä ja asioista, joita elämässäsi on. Kiitollisuuden ilmaiseminen vaatii sinulta huomion siirtämistä pois negatiivisista asioista ja kohti niitä asioita, jotka täyttävät sydämesi onnen tunteella.
Halua pitää kiinni meditatiivisesta tietoisuudesta niin kauan kuin mahdollista. Kanna tätä meditatiivista rauhan tilaa niin pitkälle kuin mahdollista. Kiitos, kun olit joogamatkassani. Namaste.